Okay, muss ich mal wieder gemacht. Vorfall gemeldet, ich zimmer dir jetzt auf. Na, ich meine, da geht er auf die Idee, da bist du der Jahre dann macht. Das. Okay, gibt es ja Jahre, der Typ. Holy shit! Tää saatana tekee vahinko. Nop. Ei kun timppuu. Ah, paitsi mulle ei saatana taikaa, eli kyllä vielä lataattuna. Okei, okay. Lataudun. Aa, niin, tätä saatana paskelle pystyy parantamaan itseäni. Okei. Selvä, joo. Käy. Ja tämä varmaan hoitaa sen juuri nyt. Jep. Sinä sen sanoit, Sora.